No niin, ja tervetuloa nelososan pariin tätä DVD-katsausta. Tuossa jo ensimmäinen kauhuhylly käytiinkin läpi. Jatketaanpa suoraan toiseen. Tässä on tämmöisiä Stephen King-filmatisaatioita. Kristiin tappaja-auto, muistaakseni vuodelta 1983. Hyvä kirja, hyvä elokuva itse asiassa. Stephen King-filmatisaatioita aina haukutaan, mutta tässä on yksi esimerkki hyvästä sellaisesta. Langoliers. Taas on niitä heikompia esityksiä. Mä oon tän nuorena joskus nähnyt. Tää taitaa olla vielä muoveissakin. Olisiko mulla jopa niinku VHS tai joskus ollut. Tää ei tosiaan kamala hyvä ole. Maximum Overdrive. Koneet herää henkiin ja niittää ihmisiä. Jotenkin aliarvostettu leffa. Monet haukkuu, mutta mun mielestä tää on ihan hauska. Siis ei nyt voi sanoa, että niinku hyvä elokuva, mutta en mä nyt tiedä, voiko haukkuukaan ihan niinku ihan täysin. Misery and Carrie, kaksi elokuvaa. Tässä niinku jälleen kaksi tuota Stephen King -filmatisaatiota, josta ei niinku pahaa sanottavaa ole. Tuo Misery on aika kauan, kun mä oon nähnyt sen viimeksi. Carrie mä oon nähnyt muutamiakin kertoja ja ihan tässä vuoden sisään luin jopa romaani. Mulle on se tulee jossain hyllyssäkin. Ja se oli hyvä. Kärjistäkin on kai olemassa joku uusioversio. En oo kyllä nähnyt. No joo, ehkä ei siitä sen enempää. Pet Sematary 1 ja 2. 1 on muistaakseni kohtuullinen elokuva. 2 muistaakseni ei. Tää on mulla vielä muovessa. Mulla on TV:stä varmastikin nähnyt nää. Joskus. Pitäisi varmaan katsoa. Myöskin tämä leffa taitaa olla Stephen King-filmatisaatio. Ainakin mä oon laittanut tän tähän Stephen King-riviin. Ja tää on itse asiassa aika hyvä elokuva. Tää ei ole niinkään kauhua. Jonkinlainen jännäri semmoista kirjoitusblokkia sairastavasta kirjailijasta. Olisiko niinku joku Stephen Kingin oma kuva? En tiedä, Johnny Depp ihan hyvin muistaakseni vetää. Tänkin mä oon nähnyt TV:stä, tää on mulla vielä muoveissa. Pitäis katsoa oikeastaan uusintana. Stephen Kingin tukikohta. Minisarja. Ei muistaakseni kamala hyvä. Alkaa ihan mielenkiintoisesti, mutta lässähtää sitä puolessa välissä. Ja 3 tunnin aikamerkin kohdalla mennään vasta puolessa välissä, niin siinä on 3 tuntia sitten kuraa kahlattavana. Mä en ole varma, onko mä lukenut niinku sitä romaaniakaan ihan. Varmaan niinku puolet siitä joskus lukiolaisen tai yläasteellaisen yritin tehdä vaikutusta älykkötyttöihin. Mutta en saanut luettua loppuun. Stephen Kingin se, mulla on se englanninkielisenä romaaninakin, en ole lukenut koskaan. Mutta mä tykkään tästä leffasta. Tim Curry esittää hyvin pelottavaa, Globenia vetää hyvin. Tämäkään ei kai arvostetuimpia King-filmatisaatioita on, mutta mä tykkään kyllä kovasti. Sitten tämmönen teinislasheri Black Christmas vuodelta, olisiko 74? Näkyykö se tässä jossain? 70-luvulta niin joka tapauksessa. On aika hyvä joululeffa. Tykkään kyllä. Pitää varmaan ensi jouluna katsoa. The Blob 80-luvulta. Valuva kuolema. Hyytelä, joka yrittää syödä kaupungin ja sen asukkaat. Nyt kovin huono voi olla. Vaikka ehkä nyt tää vähän jättää sitten toivomisen varaa. The Cottage on nähnyt Night Visionsissa. Muistelin, että oli hauska. Pitäisi katsoa varmaan uudestaan, että on pieni riski, että niinku toinen kerta ei ole enää niin hauska. The Crazies, vuokra DVD, tää on just makuunin poistohyllystä. Eikö Matin kylän makuunin poistohyllystä ostettu. Zombileffa, tämänkin mä oon nähnyt Night Visionsissa tai Espoosinessa. En oo varma kummassa. Muistaakseni ihan hyvä, mutta en oo varma. Siis tästä on käsittääkseni olemassa joku vanhempikin versio, että tää on uusio versio, mutta silti. Brandon Lee, The Crow. Brandon Lee taas kuolla tämän kuvausten aikana.
muistaakseni ihan hyvä elokuvakin. Ei siinä mitään. Sellaista tyypistä, joka kuolee ja palaa sitten. Muistaakseni kostamaan joillekin. Se on aika kauan, kun mä tämän nähnyt. Dead Snow, tai sellainen norjalainen zombileffa. Zombieleja ja natseja. Night Visionsissa on nähnyt, oli hauska. Tosi jälleen kerran en ole varma, että toimiko toinen katselukerta yhtä hyvin, mutta zombit ja natsit. Call of Duty, jonnejen pitäisi ainakin tykätä. No joo, en tiedä. The Descent, en tiedä miksi on ostanut 5 eurolla. Mä oon varmaan ollut kännissä, kun mä oon ollut kaupassa. Ja ottanut tämän sitten hyllyyn. Tai sitten jossain mielentilassa, että on ollut pakko saada jotain hyllyn täytettä. En ole edes kattonut. Pitäisi varmaan katsoa. Et tietää sitten, että heittääkö tämä häpeä hyllyyn. Jonnekin piiloon. Tässä aika tuore hankinta. Ihan pari päivää sitten ostin Frogs, tai 70-luvulta. En toivo, että tässä on ideana se, että sammakot syö ihmisiä, joten ei se voi huono olla silloin. From Dusk Till Dawn. Onko tämä Quentin Tarantino ohjaama? Ainakin Quentin Tarantino tässä näyttelee. Mulla tämä Tarantino-elokuvia on kyllä muutenkin, mutta mä koen, että tämä kuuluu ehkä kauhuhyllyyn. Ihan hyvä kyllä. Jatko-osat ei muistaakseni niinkään. Mulla ei niitä tässä olekaan. George Clooney, Harvey Keitel, Tarantino. Ensi alkaa niinku semmoisena hyvänä rikoselokuvana ja sitten muuttuu vampyyrielokuvaksi. Pitäis katsoa oikeastaan uusintana. From Hell. Johnny Depp vetää absinttia ja kai tää joku vampyyrileffa on. Mä en oo nähnyt tätä koskaan kokonaan. Mä en oo ihan varma miksi mä ostin, koska mä jotenkin muistelin, että tää olisi ollut tylsä. Tylsä, mutta tässä se kuitenkin on. Pitää varmaan tsekata joskus. Frontiers. Piti varmaan käydä niin kuin Night Visionsissa tai joskus katsomassa, mutta se jäi väliin. Ja sitten ostin DVDn. En ole kattonut. Pitäisi jälleen katsoa. Ghostbusters 1 ja 2. 1 on mun lapsuuden suosikki. Edelleen toimiva elokuva. Hyvää huumoria. Tämmönen kauhukomedia. Vähän niin kuin Reanimatorkin. Kakkososa. Lapsena tykkäsin, mutta nyt kun sen katsoo, niin kuin selkeästi huonompi vaan on kaikesta limasta huolimatta. Vitsit on niin kuin väsyneempiä ja silleen. Grotesque eli grotesco. Mä oon Night Visionsissa tämän nähnyt ja näytöksen jälkeen ostin tämän DVD, mutta kyllä se on niin kuin, mä en ole katsonut tätä uudestaan, mutta mä tiesin jo silloin, että paskahan tää on elokuvana. Tässä ei oikein mitään järkeä ole muuta kuin, että kaksi nuorta suolistaa toisensa. Ja se on siinä tämmönen Gornoa hostelin jalanjäljissä, mutta keskittyy siihen Gorno-puoleen täysin kaiken muun kustannuksella. Inside l'Intérieur, ranskalainen, kaikki kauhuelokuva. Tämänkin mä oon nähnyt Night Visionsissa. Ja muistelen, että tämä inhotti mua siis silleen niin kuin hyvässä mielessä, että tämä oli aika silleen sellainen leffa, että niin kuin et saattoiko katsoa. Tässä on joitain kohtauksia, jotka liittyy saksiin ja ihmisten silpomisiin. No joo. Hills Have Eyes 1 ja 2 on jälleen kerran varmaan ollut kännissä, kun olen ostanut. En ole kattanut siis kumpaakaan koskaan. Enkä taju, miksi mä oon nää ostanut. Pitäis varmaan katsoa. Leprechaun. Jennifer Anistonista en pidä yhtään, mutta tääkin lähti. Tää ei ole kovin kauan mulla ollut edes hyllyssä. Tääkin jonkinlainen kauhusarja ensimmäinen osa. Et vähän niinku yleissivistyksen vuoksi ostin, että pitää katsoa tää jossain vaiheessa ja sitten miettiä, että meneekö häpeä hyllyyn vai jääkö tähän. Maniac. 80-luvulta hyvä, tai on vuodelta 80 jopa. Hyvä leffa. Tässä oli joku niinku jo sarjamurhaaja, mutta se jotenkin liittyi siihen, että työskenteli jotenkin elokuva alalla. Pitäis katsoa oikeastaan uudestaan. Ei siinä monta vuotta ole, siis tyyliin pari vuotta, kun mä oon nähnyt tämän, mutta
Mutta kun, muistaakseni on hyvä. Vähän naisvihainen elokuva ehkä. The Midnight Meat Train. Tämä piti katsoa Night Visionsissa, mutta se jäi väliin. Ostin sitten perustu Clive Barkerin novelliin. Tässä on junia. Ja sitten on tämmöinen sarjamurha. Ei kovin hyvä kuitenkaan. Tämä nyt on jäänyt tähän mulle hyllyyn, mutta on vähän siinä, että heittääkö vesilintu vai ei. Ei tämä ehkä niin huonoa, mutta ei nyt kovin hyväkään. Nightbreed perustuu niin ikään Clive Barkerin romaaniin. Cable. Nimiseen romaaniin. Ei nyt täysosuma elokuvaksi. Mä oon nähnyt tästä, tai kyllä Night Visionsissa oli sellainen versio niin kuin vuosi sitten, jossa oli niin kuin löydetty niin kuin kohtauksia, jotka oli poistettu tästä varsinaisesta DVD-julkaisusta, ja sitten joku innokas oli liitänyt ne takaisin. Lopputulos oli niin kuin selkeästi sekavampi ja huonompi elokuva kaikin puolin. Että jos jonkun versio haluaa nähdä, niin minä siltä sanoisin, että tämä alkuperäinen DVD-julkaisu on parempi. En nyt voi suositella. Omen 1, tämmöistä klassista kauhua. Jatko-osia mulla ei olekaan. Ehkä se 2 ja 3 voisi olla silleen kuuluvasia. Omen 4 on lähinnä TV-elokuva, mä oon sen nuorena nähnyt. Ja on varmaan vanhempanakin, mutta ei ole nyt kovin hyvä. Mutta tämä ensimmäinen on ihan hyvä. Tässä on David Warner esittää sellaista journalistia. Ja ketähän muita tässä oli? Tässä oli joku tunnettu näyttelijä kyllä. Gregory Peck, aivan. Tämä on Damienin isä. Rec, espanjalaista zombikauhua. Tämänkin mä oon Night Visionsissa nähnyt. Mä en silloin tykännyt, mutta mä oon kuitenkin ottanut tää. Niin kuin tavallaan ihan ok. Ok leffa kuitenkin, pitäisi katsoa uudestaan. Tästähän on olemassa niin kuin englanninkielinen uusi versio. Tai se ei ole edes uusi versio, vaan se on vaan niin kuin tehty saman tien uudestaan. Tämä on ihan, ei kovinkaan vanha elokuva. Ja saman tien tehtiin Quarantine nimellä uusi versio, jotta niin kuin saisi laajemmalle yleisölle, ja semmoista toimintaa mä en tue ollenkaan. Et remakeit on ihan ok, mutta sitten tämmöiset rahastusversioinnit, niin ei ole mun makuun. Kyllä niin jumalauta englanninkielisten ihmistenkin pitäisi niinku ymmärtää, että niinku aina ei tarvista englantia puhua. Ringu, japanilainen, tai tämä japanin versio, alkuperäinen. En minä muista, oliko tämä edes kauhean hyvä. Siitä on aika kauan, kun olen tämän nähnyt. Tässä on joku VHS-kasetti juonia jo jotenkin. No joo, en minä rupea selittämään nolaamaan itteni. Snuff movie, aika paska. Idea ihan hauska, mutta ei nyt kovin kehuttava. Tässäkin aika tuore hankinta pari päivää sitten. Ostin samalla kertaa kuin tuon Frogsin. Materiat, Squirm, taisi olla alkuperäinen nimi, vuodelta 76. Tämäkin, kun en ole katsonut vielä, niin vaikea sanoa, mutta idea toki hyvä. Hauska kansikuva, vähän niin kuin Frogsissakin oli hauska kansikuva. Kai tämmöiset etekkä hirviö leffat on ihan mun makuun. Shaun of the Dead, zombikomedia, tosi hyvä. Tässä on Simon Pegg pääosissa. Simon Pegg on tehnyt jotain huonompia rooleja viime aikoina. Mutta tämä oli hyvä, että tämä oli myös niitä leffoja, että mä en niinku paljon tätä ennen zombileffoista piitannut. Mutta sitten kaverin luona tämän katsoin, tai lainasko hän tämän mulle, en nyt muista kummin päin se meni, mutta niinku, tykkäsin ja suosittelen edelleen. Pitäisi katsoa uusinta. Jyrki Palfin elokuva, Taksidermia. En ole kattonut koskaan. On saanut puhuttuva, että tämä on niin kuin sille aika inhottava. Tämä piti hankkia, koska tämä ei ole Night Visions, vaan tämä on rakkautta tai anarkialeffa. Pitäisi katsoa. The Thing vuodelta 82 varmaankin, John Carpenterin The Thing. Paras versio näistä Thingeistä. En nyt 50-luvun versiota, muistaakseni se on 50-luvulta se ihan ensimmäinen. En ole sitä nähnyt, mutta sen uuden version mä oon nähnyt. Se oli pelkkää efektitykitystä, mitään muuta lisäarvoa se ei tuonut. Tää on edelleen se
se versio, jota minä suosittelen. Tokyo Gore Police. Mä oon Night Visionsissa nähnyt. En oo nyt ihan varma, miksi mä oon tämän hankkinut, koska muistaakseni tää ei ollut, tässä ei hirveästi päätä eikä häntä tainnut olla, mutta onpa nyt hankittu kuitenkin. H.P. Lovecraftin, okei, tää ois mennyt ehkä tohon kohtaan paremminkin. Tää on varmaankin mun leffahyllyn paskin elokuva, niin kuin kaikin objektiivisin kriteereihin, mutta kaveri möi parilla eurolla ja olen vieläkin katkera hänelle siitä. Ei ole suostunut ostamaan takaisin. Tää ei ole mulla häpeähyllyssä kuitenkaan, koska tää on niin, kuin niin huono, että tää niin kuin sopii tähän esimerkiksi huonoudesta. Siinä mielessä niin huono, että ei oikeastaan hyväkään, mutta niin kuin, joo. Malli esimerkki siitä, miten huono elokuva voi olla. Torso, Sergio Martinos, Giallo series. Mä oon varmaan nähnyt tämän, koska tää ei oo muovessa, mutta en mä nyt kyllä muista tästä mitään. Tissaja näyttää oleva. Pitäis varmaan katsoa uusintaan. The Twilight Zone the movie koostuu neljästä pienemmästä tarinasta. Vähän niin kuin oli se tämän Twilight Zone jaksoja. Suuri osa näistä oli muistaakseni aika huonoja, mutta yksi, missä on John Lithgow, esittää semmoista lentokammoista tyyppejä, joka on sitten lentomatkalla ja sitten jokin meneekin vinoon. Se on muistaakseni hyvä. Sitten tässä on tämmöinen zombikokoelma. Tässä on nämä 28 elokuvat. Muistaakseni ihan hyviä, mä oon nähnyt ne kyllä aikaisemminkin. Ja sitten on kyllä niin useampi vuosi. Pitäisi katsoa uudestaan. Ja sitten tässä on tämmöisiä ilmeisesti vampyyrileffejä, Nightwatch ja Daywatch, joita en ole kumpaakaan nähnyt koskaan. Mutta tämä nyt tämmöisen kohtuulliseen hintaan lähti joskus siitä marketista, niin tuli nyt hankittua. Ja zombileffojen vuoksi nuo ainakin. Ja noi Watch-leffat nyt sitten jää nähtäväksi edelleen. Ystävät hämärän jälkeen, låten rätte komma in. Alkuperäinen ruotsalainen versio. Tästäkin on olemassa semmoinen englanninkielinen versio tehty, niin kuin, tämäkin on ihan tuore elokuva, muutaman vuoden vanha. Perustuu John Avdide Lindqvistin romaaniin, jonka on myös lukenut ja jonka muistaa, että on hyvä. Jostain syystä tästäkin pitänyt tehdä englanninkielinen versio, että ne idiotitkin sitten ymmärtää maailmalla. En ole sitä nähnyt, mutta haukun sen silti. Mutta tämä ruotsiversio on tosi hyvä. Tämä on mulla vielä muovessa. Mä oon nähnyt tämän. Oli varmaan Espoosinessa tämä Rakkautta ja anarkiaa -festareilla jommalla kummalla. Ostettu keskisten kyllä kaupastaan aikoinaan. Wilderness, tämmöistä B-kauhua sanotaan nyt. Tässä on joku nuorisorikolliset menee metsään ja sitä tulee turpaa. Tämäkin on melkein kuultuisi häpeä hyllyyn, mutta kun tässä nyt sen verran oli tilaa, niin tämä nyt on jäänyt tämä. Tässä tämmöinen Robert Englund-elokuva. En ollut edes skännissä, kun ostin tämän, mutta en ole kertakaan viittänyt katsoa. Jotenkin tämä kansikuva jo ellottaa mua. Tämä syy, miksi mä oon ostanut tämän, oli se, että kaveri kehui tuota Maniackia kerran, kun on mä muuten varmaan ollut kännissä, koska me oltiin kaljalla ja hän kehui tuota. Ja sanoi, että no Prismassahan sitä myydään. Ja sitten mä menin heti sen jälkeen Prismaan, mutta mä en muistanut sitä nimeästi ihan kunnolla. Tuossa sanotaan, että Maniac. Mä ajattelin, että tämä se varmaan sitten on. Ja heti kun pääsin kotiin, niin tajusin, että ei saatana, että kyllä mä virheen nyt tein, että ei tämä ollutkaan se. Pitäisi varmaan katsoa, mutta ei nyt hirveästi kiinnosta. Itch the Killer, joku on sellainen leffa. Tätäkin on yksi kaveri kehunut, tai kaverin tyttöystävä ehkä. Varmaan ihan ok. En ole vaan saanut katsotuksi. Pitäisi katsoa. Penetration Angst, ostettu pienestä leffakaupasta Kalliosta. Olen katsonut. Voisi olla kuvitella, että tämä on hauska, mutta tämä oli aika huono kyllä. Tässä on niinku tämmöinen nainen, jonka vagina syö sitten miehiä. Niinku kirjaimellisesti. Et sellainen leffa. Maniac Cop, 4 euroa ostettu kaiketi Sellon Anttilasta. Tai jostain.
kuitenkin aika tuore hankinta. Mä en ole kattonut vielä, tässä on Bruce Campbell. Jostain 80-luvulta tämäkin leffa taitaa olla. 88 lukee tossa. Pitäis katsoa. SS Experiment Love Camp. Mä en oikein voi tämänkään hankkimista puolustella. Mitä? Siis en mä oo kattonut tätä. Vaikea sanoa, että millainen tämä on, mutta mä vähän epäilen, että tässä niinku tämmöiset taiteelliset arvot on aika matalalla. Joo. Sama juttu tämän kanssa Luostarin syntiset, mutta nimen vuoksihan tämä on ostettu. Tämä voihan tämä olla hauskakin, mutta varsinaisesti odotukset ei ole korkealla. Nunsploitation Collection. Joo. Pitäis kai tsekata joku päivä. Swedish Sex Collection. Inga, kokematon. Oliko tää joku, jaa, ois kyllä joku sellainen. Ostettu pienestä leffakaupasta. On varmaan ollut pienessä humalassa. Siis käsittääkseni tää ei oo mitään pornoa, vaan jonkinlaista niinku Rasmeijer-tyyppistä pehmoilua. Mutta vähän niinku kaduttaa, että on tämänkin hankkinut joskus. Mutta tekemätöntä ei tee. Ei kun mitä, tehtyä ei saa tekemättömäksi. Joo. Alright, tää oli vissiin tää hylly sitten tässä. Taas 20 minuuttia meni. Akku ei tarkkaan riittää sitten vitososaan, joten täältä vissiin tähän sitten. Alright.